Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Pekka Possun kiinni, what? Rauli. Ei! Mä vastasin, mutta se lopetti heti. Oi, piru. Meniköhän siitäkin nyt? Pekka Possun kiinni, what? Ehkä meni. Viestiä. Lautturi. Okei. Okay. Jatkamme tekstiviesti toiveella. PMMP Lautturi. Terveisiä Leenalle ja muille jouluetkojen juhlijoille. Ne sai Pekka Possun kiinni. Terveisin Sepi. Pekka Possun kiinni. What? Pekka Possu. Pekka Possun kiinni, what? Pekka Possun kiinni, what? Pekka Possun kiinni, what? Pekka Possun kiinni, what?